tänään herätyskello soi ja nyt heräsi aikaisin ja nyt on tekemässä autoa. Ja mä rupean tänään tosiaan kittaamaan, kittailen ja katsotaan sitten sen jälkeen miltä näyttää. Kittiin levitetty tonne etulokariin ja kittiin levitetty tänne taakse kans tonne oven puolelle ja tonne vedin epoksikittiin, kun sitä ei ollut vielä sinne vedetty. Tää saa nyt kuivuu ja varmaan tossa viikonloppuna tai ensi viikolla, en tiedä miten on aikaa, niin silloin tuu sitä hiomaa. Rupee olemaan nää isommat levitykset aika lailla ohi. Mut se saa tosiaan kuivuu tuolla ja mä rupeen sitten duunihommien pariin kello 7:30, mulla on kyllä hyvin aikaa. Mut mä rupeen pyörittää näitä autoja tästä eteenpäin, että saadaan ne sitten joskus myyntiin asti. Ja tota, ei siinä sen ihmepää. Jatkellaan. Tänään on lauantai ja mulla on pitkästä aikaa vapaa päivä ja mulla on Benkun kanssa tänään kaksin. Ja minun on vapaa päivä myös. Ai sullakin on vapaa päivä? Joo. Tosiaan ajatteltiin, että mennään Benkukaan ostaa jotkut jätskit, syödään tuolla ulkona ja sitten Benkulla oli omaa säästöä vähän, niin käydään katsoa mitä lelua se haluisi. Roska-auton. Ai roska-auton haluat? Joo. Ai, paljon sulla rahaa? Tämä. 20. No, 20. Katsotaan minkälaisen auton sä saat siellä. Ai ton? Tääkö? Haluatko semmosen? Joku kannaa itse. Tuo on liian painava. Ai on liian painava? Joo. Kantaako sisi? Joo. Sitten otettiin kaukosäätimeen ja noin paristot. Niin mennään ottaa vielä jätskit. Joo. Mä otoin mustikkaan. Ai tommonen? Joo. Okei. Maistaako isi myös? No. Okei. Okay. Maistetaan tollasi. Ajattelin aluksi, että vedetään jätskit tuolla jossain keskustan puolella, mutta sitten ei ole mitään paperia mukana, kun Benkku ihan varmasti. Benkku ihan varmasti sotkee. Kun se syö, niin tultiin sitten ihan kotipihalle. Sitten laitetaan tuo radiohjattava auto lataukseen ja sitten päiväunien jälkeen Benkku saa sitten ajaa sillä. Se ei ole sinun. Se on sinun. Tän näköinen kaveri olisi ollut tuolla kaupungilla ja ei olisi ollut mitään paperia, niin sen takia tultiin tänne kotipihalle syömään jätskiä. Oliko hyvää? Käytiin tällä viikolla tuossa aikaisemmin, hommattiin mulle tämmönen tietokonepöytä, niin saa tuossa kunnolla pöydän ääressä tehty videoita. Tuolla on vissiin laturi. Täällä olikin paristot mukana. Tässä on sitten akku tohon ja sitten laturi. Sulla on ladattava akku, mutta sä joudut aina irrottaa tuosta tuon ruuvia näin, että sä pystyt lataa sen akun. Ja sit kiinnittää tohon ja laitat sen kannen kiinni ja meet ajamaan, et sä et pysty kytkeä sitä suoraan niinku lataukseen mistään sivulta. Mut mä laitan nyt lataukseen sen ja sitten kun se on ladannut, niin mennään myöhemmin testaa sitä tonne pihalle. Sulle kaukosäädin. Toimii. Eikö toimi? Ei. On kyllä harvinaisen huono auto. Välillä toimii, välillä ei. Ja sit joutuu käynnistelemään uudestaan, että se pystyy ajaa. Kerran kun ajaa pihan päädystä toiseen, niin se lakkaa toimimasta.
tulin nyt Vantaalle päin ja mä tulin pesemään SMX:n. Mä ajattelin, että mä meen tänään ottamaan jotain kuvia tästä autosta. Ehkä Miksu tulee mukaan. Ja sit mä meen pyöriin jonnekin tonne. Katon, onks missään mitään. Mut ei siinä sen ihmeempää. Mä pesen nyt auton, niin palataan sen jälkeen. Sen mä vielä kuivaan siitä ja sit se on aika lailla pesty. Oh.
Siinä oli muutama klippi lauantai-illasta ja tosiaan eilinen päivä meni sitten perheen kesken ja nyt on maanantai-aamu, kello 5 ja mä tulin tekemään duunia taas tuota previsistä. Siinä on nyt aika lailla sitten taas hiomista ja sit hiomisen jälkeen taas kittiä heittää päällä ja sitä rataa, mutta itse auto kimppuu nyt. 3 tuntia vierähtänyt, mä oon ehtinyt vaan hiomaan ja kupi kahvia vetää. Mä ajattelin seuraava kerran, kun mä tänä aamulla pääsen, niin sit mä levitän, niin mulla ei tuu mikään hullu kiire levittää sitä kittiä nyt tässä tunnin aikana, vaan mä saan se sitten ihan rauhassa tehtyä. Tosiaan tältä se näyttää täältä puolelta, toiselta puolelta. Siinä on toi etulokari, tossa takalokari ja täältä KVn avaa, niin sit se menee ton myötäisesti. Tuolla on sitten tasainen kannessa. Tosiaan yritä parhaani hakea sen mahdollisimman tasaiseksi ja et sitten lopputulos olisi mahdollisimman hyvää. Mutta sen näköinen se nyt on. Mä ajattelin, että mä käyn nyt läpi, että onks mulla mitään muuta pikkujuttua tossa vaikka tehdä ja sen jälkeen työhommien pariin. Ja tän konehuoneen puoleen johtosarja, mikä tuli täältä tuonne umpiolle ja noi liittimet, mitkä menee, niin sen mä toin tuolta läpi tuolta. Se on vähän ihkeä tuolta vetää läpi, kun se ei oikein mahu, niin mä vedin se täältä. Se jää kumminkin tänne lokari taakse ja kiinnitän sen tohon. Sitten se tulee täältä ja täältä valoille. Tosiaan pari liitintä sitten, mitkä mä jatkan. Eli teen vähän pidemmät johdot tänne, niin saadaan noi ihan omille paikoilleen. Mutta siitä se pikkuhiljaa. Mulla kävi tässä mielessä, että jos mä saisin huutaa Japanista jonkun auton itselleni, niin mitä sä veikkaisit, että mikä auto se olisi, mikä merkki ja malli ja millaisella tekniikalla? Jättäkää kommenttia alas ja mä haluan ihan mielenkiinnosta nähdä, että mitä jengi voisi olettaa tai luulla, että minkä mä tilaisin. Mut joo, mä oon nyt menossa kotiinpäin työpäivän pulkassa. Sen vertaa vois vielä tähän väliin sanoa, että paljon kysytään, että onks mä tän JDM Outletin omistajat, niin en oo. Mä oon tosiaan pelkästään myyjä tässä firmassa. Siitä on tosiaan kysytty niin paljon, niin sanoin sen nyt vaan tässä. Ja hei siin, mä lähden tästä himaa päin. Mut se rupes olemaan taas video pulkassa ja tällä kertaa tämmöstä settiä. Me palataan taas ensi videolla ja se on tältä erää. Morjes!